Lähdetään liikkeelle nyt tästä pääsiäishetkestä. Nyt on pitkä perjantai, ristin Jeesus on ristillä. Valot on sammutettu, pimeys on peittänyt kello 12 keskellä päivää Kolkatan ja tulee valosta uudestaan vasta kello 15.09 hetkellä. Ja ennen näitä ristin tapahtumia Jeesus oli monen monta kertaa, kun kulki opetuslastensa kanssa siellä pitkin Israelin maaperää, niin yrittänyt opettaa heille siitä, että hän lähtee pois ja hänet tapetaan. Hän oli yrittänyt tästä aiheesta puhua, mutta nämä opetuslapset eivät voineet ikinä käsittää semmoista, että Jeesuksen täytyisi joskus kuolla. Viimeisen kerran Jeesus puhui heille kuolemastaan. Se on Luukkaan evankeliumin 18. luku 31-33. Ja hän otti tykönsä ne 12 ja sanoi heille, katso, me menemme ylös Jerusalemiin ja kaikki on täysin toteutuva, mitä profeettain kautta on kirjoitettu ihmisen pojasta. Sillä hänet annetaan pakanain käsiin ja häntä pilkataan ja häväistään ja syljetään. Ja ruoskittuaan he tappavat hänet, ja kolmantena päivänä hän nousee ylös. No miten opetuslapset reagoivat tähän Jeesuksen sanaan seuraavassa jakeessa 34? Mutta he eivät ymmärtäneet tästä mitään, ja tämä puhe oli heitä niin salattu, etteivät he käsittäneet, mitä sanottiin. Tämä on siis ihmisen luonnollinen reaktio silloin heillä ja edelleenkin, kun puhutaan Golgatasta. Ei siitä ja sen merkityksestä mitään ymmärretään. Ja emmekä mekään niin uskovina ihmisinä niin kovin paljon siitä ymmärrä. Että ehkä voidaan pikkusen raapasta sen syvän salaisuuden pintaa, minkä Jumala on suunnitellut ja toteuttanut tässä Golgatassa ja Jeesuksen ristin uhrissa. Kun Jeesus lähti opetuslastensa kanssa sitten torstai-illan ehtoollisen jälkeen kulkemaan Getsemaneen päin, opetuslapset kulkivat pari askeleen mittaa jäljessä. Mutta mitä he tekivät? He kiistelivät siitä, kuka heistä on suurin. Voi tuntua irvokkaalta äkkiä tämmöinen, mutta ei se ole siis kaukana niin kuin totuudesta. Että ei tämä niin kaukana ole meistäkään täällä tällainen asenne. Puutarhassa Jeesus oli sitten valtavissa tuskissa ja hikoili verta. Vaikka hän oli Kristus, Jumalan poika, niin ei hän niin kuin jaksanut yksin kantaa, yksin valvoa, vaan hän pyysi opetuslapsia, kolmea heistä, että parhaita ystäviä, että valvokaa minun kanssani. Ja sitten kuitenkin aamupuolella yötä, tai vielä ollut aamupuoli, mutta kun hän tulee takaisin siihen samaan paikkaan, kun välillä käy rukoilemassa, niin hän huomaa, että kaikki he nukkuvat. Kaikki he ovat nukahtaneet kuin pikkulapset ymmärtämättä mitään siitä, mitä Jeesus on puhunut. Sitten kohta Jeesus kulkee suoraan kavaltajansa käsiin ja sotilaat vangitsee hänet. Ja silloin kaikki nämä opetuslapset juoksevat, pötkivät pakoon. He ovat kauhuissaan. Muutamat heistä yrittää sitten sieltä jostakin piiloista pälyillä, mitä Jeesukselle nyt tapahtuu. Ja seuraavat tuota saattuetta sinne ylimmäisen papin puutarhaan asti. Ja aamupuolella sitten Jeesus yön aamutunteina kuulee rohkeimman opetuslapsensa vakuuttavan kiroilleen, ettei ole koskaan Jeesusta tavannutkaan. Siis kukaan ei niinku uskonut häneen sillä tavalla, niinku olisi niinku toivonut ja ajatellut, että olisi voinut olla. Mutta tällä lailla Jeesus erotettiin kaikista ihmisistä. Ja erotetaan samalla tavalla myöskin meistä. Ei meistä ole niin kuin Jeesuksen asioita jakamaan. Hän on Jeesus. Me ollaan juuri semmoisia syntisäkkejä, mitä Jaakkokin ennen oli. Aamen. Hän oli, ja silloin käy toteen se, mitä Jesaja sanoi siellä 53:3. Hän oli ihmisten hylkäämä, siis ihmisten hylkäämä, kaikkien ihmisten.
Ja vähän myöhemmin hänen ristinsä juurella seisoo sitten toki hänen äitinsä Maria sekä joitakin muita hänen ystäviään. Mutta mitä hekään niin loppujen lopuksi Jeesuksesta ymmärsi? Olihan Mariakin jo kauan sitten epäily, että Jeesus oli mielisairas. Ei siis kukaan hänen lähimmistäkään ystävistä koskaan tajunnut, että hänen täytyi kuolla. Ja vielä vähemmän kukaan ymmärsi hänen kuolemansa merkitystä. Jeesus siis hylätään ihmiskunnan, siis totaalisesti ihmiskunnan toimesta ja taholta täydellisesti. Mutta hänet hylätään ja torjutaan myöskin taivaan toimesta totaalisesti. Ja tämä kaikki huipentuu tässä ristin tapahtumassa. Ja tämä ristin salaisuus, se on oikeasti siis salaisuus. Se on kaikista salaisuuksista syvin ja suurin. Ja samoin on myös siihen liittyvä sana rististä, eli ristin evankeliumi. Niin kaikista, ainakin Jumalan silmillä katsottuna, kaikista asioista, mitä maailmassa voi tapahtua, on kaikkein suurin, voimakkain asia ristin evankeliumi, mikä voi ihmistä kohdata, mitä ihminen voi käsittää edes pikkusen. Tuntemalla tätä ristin evankeliumia ja sen pohjatonta syvyyttä, me saamme käydä, niin kuin, vaikea sanoa, että syvälle, kun ei ollenkaan tiedä näitä mittasuhteita, mutta ainakin syvemmälle Jeesuksen luo ja Jumalan armon tuntemiseen. Johannes 1.14 kerrotaan siitä hetkestä, kun Jeesus tuli maailmaan. Ja me katselimme hänen kirkkauttansa, sen kaltaista kirkkautta, kuin ainokaisella pojalla on isältä. Ja hän oli täynnä armoa ja totuutta. Ja sitten taas, kun Jeesus lähti tästä maailmasta, niin silloin ollaan juuri siinä kolkata hetkessä, jolloin pimeys peittää Jeesuksen ristin. Eli hän on keskellä suurta pimeyttä. Ja kuitenkin tuon pimeys kätkee sisällensä sen suurimman valon, valkeuden. Jos Johannes puhuu siitä siellä ihan evankeliumissa alussa muutamalla sanalla. Siis tuo pimeys kyllä kuvaa myöskin siinä saatanan voittoa. Tämä on ikään kuin Golgatalla saatua voittoa. Ja valkeus loistaa pimeydessä ja pimeys ei sitä käsittänyt. Uudessa käännöksessä sanotaan, että pimeys ei saanut sitä valtaansa. Se valo siellä pimeyden sisällä, siis se valo oli siellä pimeyden sisällä. Ja pimeys ei saanut sammutettua sitä valoa, vaikka kuinka yritti. Ja siihen on yksi ainoa syy. Pimeys ei voinut koskaan käsittää evankeliumia, niin kuin sanotaan Raamatussa toisessa paikassa. Kuitenkin tämä Golgatan valo on näkymätön siis kaikille ihmisille, joilla ei ole omakohtaista suhdetta tähän ristin salaisuuteen ja siihen Kristukseen, joka ristillä on kuollut tai antanut henkensä. Ristin salaisuus on siis kaikista salaisuuksista kirkkain ja ihmeellisin. Ja Paavali sanoo ensimmäisen korintolaiskirjeen toisessa luvussa jakeessa 7-9 näin. Vaan me puhumme salattua Jumalan viisautta, sitä kätkettyä, jonka Jumala on edeltä määrännyt ennen maailman aikoja meidän kirkkaudeksemme. Niin kuin kirjoitettu on, mitä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mikä ei ole ihmisten sydämeen noussut ja minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat. Ja tässä kannattaa huomata tämän Raamatun paikan varsinainen sanoma. Jumala on siis valmistanut meitä varten ihmeellisen aarteen, joka on löydettävissä tutkimalla ristin evankeliumia. Hän on kätkenyt sen ristin salaisuuteen. Jos me siis tahdomme löytää tuon aarteen, niin meidän on niin kuin kaikkein paljon muitakin tärkeitä asioita tietysti meidän elämässä ja uskon kysymyksiä, joita pitää selvittää. Mutta ennen kaikkea, meidän, jos me haluamme löytää tuon kätketyn aarteen, niin meidän tulee etsiä ristin salaisuutta ja tutkia sitä sydämessämme Jumalan sanan avulla. Juuri oman sydämensä kiinnittäminen tutkimaan tätä ristin salaisuutta on se, mitä
Jumala meissä rakastaa. Siis se, mitä Jumala on itse saanut meissä aikaan, joka on Jumalasta. Se on nimenomaan siis kulminoituu tähän ristin salaisuuteen, evankeliumiin. Golgatalla tosi meidän on hyvin, hyvin vaikea nähdä tätä Jeesuksen kirkkautta. Tosiasiahan on, että Jeesuksen ristiin naulitseminen Golgatalla oli inhimillisesti katsoen äärettömän ruma tapahtuma. Inhottava tapahtuma. Ja juuri siis Jesaja sanoi, että sitä näkemästä kaikki kasvonsa peittivät. Ja jatkaa vielä 53.3. että hän oli ylenkatsottu ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota me emme minäkään pitäneet. Tosin me voidaan väittää, että kyllä me ainakin, me uskovat, niin ei me nyt peitetä käsiämme, tai peitetä silmiämme ja käsillämme ristiltä. Mutta en olisi niin varma tästäkään asiasta. Eihän meillekään kauhean paljon tarvitse puhua rististä tai ainakaan tällaisesta ristin konkreettisesta merkityksestä meidän elämässä, kun me jo aletaan ajatella ja rukoilla, että älä Herra nyt anna mulle vaan kauhean paljon näitä ristejä, en mä jaksa kantaa, kun muutenkin on hankalaa. Siis ei mekään niin kuin rakasteta ajatusta siitä, että risti olisi jotakin meidänkin elämään konkreettisesti liittyvää, vaikka Jeesus sanoi ihan selvästi, ottakoon ristinsä ja seuratkoon minua. Toiset ihmiset ajattelee, että mitä siinä Jeesuksen kärsimyksessä nyt oli sitten niin merkillistä. Onhan näitä ristiinnaulittuja ollut niihin aikoihin satoja ja tuhansia. Ja samalla tavalla nuo ihmiset ovat kärsineet. Ja Jeesus on ollut vain yksi monista, mikä siinä oli sen raaempaa. No he, jotka siellä muut, jotka on ristiinnaulittu, ovat kärsineet sen rikostensa tähden. Jeesus oli Jumala ja häntä syytettiin Jumalan pilkasta. Se oli hänen tuomionsa syy. Jeesus ei ollut oikeasti, siis varsinaisesti ollenkaan tuomiolla ihmisten edessä, vaan hän oli tuomiolla Jumalan edessä. Siis jo meidän sijastamme. Ja emme me ihmiset, kun lasketaan itsemme mukaan sinne 2000 vuoden taakse, niin emme me ihmiset pystyneet häntä mitenkään muuten rankasemaan tai kiduttamaan, kuin ainoastaan sylkemällä ja ruoskimalla ja ivaamalla ja herjaamalla ja naulaamalla sitten fyysisesti rautanauloilla kiinni ristin poikkipuun. Siis ruumiillisia kipuja voitiin aiheuttaa. Mutta tosi on, ettei meillä voi olla aavistustakaan siitä, mitä Jeesus todellisuudessa joutui kärsimään henkisesti ja hengellisesti silloin, kun isä hänet oikeasti hylkäsi. Ja kun hän sai sitten kaiken tämän palkaksi ottaa meidän syntimme ja tulla synniksi ja mennä niiden kanssa helvettiin. Siis me jokainen meistä, niin uskovia kuin ikinä ollaankin tänä päivänä, niin me olimme jokainen meistä Jumalan silmissä, joka katsoo ajattomuudessa tätä Golgatan tapahtumaa koko ajan. Tähän on hänenkin silmien edessään jatkuvasti, tämä on se pääasia. Me oltiin siellä pilkkaajana ja ivaajana. Näinhän tämä menee. Jesaja sanoo 53.6. Me vaelsimme kaikki eksyksissä niin kuin lampaat. Kukin meistä poikkesi omalle tielleen. Mutta Herra heitti hänen päällensä kaikkien meidän syntivelkamme. Siis profeetta katselee etukäteen 600 vuoden päästä tapahtuvaa ristin tai 700 vuoden päästä tapahtuvia ristin tapahtumia, sanoi, että me olimme kaikki eksyksissä. Jokainen meistä toteutti omia mielihalujaan. Niin teki Jesajakin. Ja niin teemme mekin, jokainen meistä. Oletteko muuten huomannut, että kun mä en tiedä, kun te Raamattua luette, että mikä teille, niin kuin, minkälaisia juttuja te sieltä oikein etitte, mutta ainakin mua
kun mä tätäkin kokosin, niin jäi miettimään, että hyvänen aika, että miksi tämä Jesaja kirjoittaa näitä asioita imperfektissä. Kun hänellä on vielä itselläkin 700 vuotta aikaa siihen, ennen kuin nämä tulee tapahtumaan. No tähän on monia selityksiä ja monia kieliopillisia selityksiä ja hebrean kieleen liittyviä juttuja, joita en jätä selittämään. Mutta mä haluaisin nähdä tämän asian niin, että ei Jesaja tässä profetoinut, vaan hän oli Jumalassa. Siis hän ikään kuin katsoi Jumalan silmillä. Ja Jumala katsoi asiat niin kuin ihan sieltä kaukaa katsottuna. Hän näkee yhtä aikaa eilisen ja tämän päivän ja tulevaisuuden. Kun me olemme ristin edessä ja katsomme siinä kärsivää ja runneltua Jeesusta, niin silloin meiltä kyllä riisutaan kaikki pois. Ja me niin kuin saamme hengessä, ja se taikka siis no hengessä ja hengessä, mutta saamme pysähtyä Jeesuksen ristin ääreen Jumalan eessä Jeesuksen kanssa, Pyhän Hengen kanssa ja katsoa Jeesusta ikään kuin sielumme silmillä ja hänen kärsimyksiään omalla meidän tähtemme, hänen runneltua ruumistaan, niin siinä meidän on jotenkin pakko pysähtyä aina. Siinä niin kuin riisutaan kaikki pois. Koko elämämme olisi niin kuin arvioitava aina uudestaan ja joka kerta aloitettava alusta. Ihan sieltä tarsamasta pisteestä. Useat julistajat, jotka on saaneet jättää myös jälkipolville väkevän todistuksen Herran kirkkaudesta, on kertoneet saman asian. Jos ei Jeesuksen risti ole koskaan saanut särkeä ja murtaa heidän elämänsä, niin eivät he olisi koskaan voineet Jeesusta muille kirkasta. Kun me katsotaan Jumalan puhdasta ja tahdatonta uhrikaritsaa, niin meidän oma kuviteltu hyvyytemme, meidän oma luuloteltu muuttuminen paremmaksi ja oma kelvollinen elämämme Jumalan eessä, niin kyllä häviää ja se riisutaan kokonaan pois. Seurakunnassakin me usein olemme sellaisia, että me jaetaan niin kuin uskovia, että jahat, noi on tommosia ja noi on tommosia. Ja sitten nuo aika pyhiä ja pidemmälle kasvaneita. Ja sitten heitä arvostetaan, kun he on sen olosia, että he varmaan tuntevat Herraa enempi kuin muut. Ja, taikka sitten kadehditaan. Mutta nyt kun me ollaan ristin edessä, me kaikki täsmälleen samanlaisia. Ei ole yhtä ainoaa edes kelvollista. Ei edes yhtä ainoaa sellaista, joka olisi edes nollatilanteessa. Siis me olemme niin sen sanoin kuvaamattomalla tavalla niin kuin jotenkin siis äärettömässä pimeydessä ja missä lie niin kuin itsemme kanssa. Ja kaikki se, mikä meissä jollakin tavalla voi Jeesusta kirkastaa, mutta se on pelkkää hänen läsnäoloansa. Ei se tule meihin asumaan ikäpäivänä, vaan se on hänen vaikutustaan meidän kautta. Jos Jumala antaa teille jotakin tästä puheesta, niin se ei ole, mulla ei ole mitään arpaa siihen puheeseen. Ei mitään osuutta. Me olemme ristin edessä jokainen huijareita, murhaajia, pettureita, kelvottomia roistoja, joiden olisi itsensä kuulunut tulla ristiin naulituksi jo kauan aikaa sitten. Ja kuitenkin ristin edessä me voidaan nähdä edes joskus välähdyksen itsestämme sellaisena, kuin Jumala näkee meidät koko ajan. Jumala näkee meidät koko ajan tällaisena itsessämme, mutta Jumala on tehnyt Kristuksessa sen ihanan teon, että hän ei katso meitä suoraan, vaan hän pistää Jeesuksen siihen eteen, jolloin me olemme hänen edessään suloisia. Me olemme ihania lapsia, rakastettuja. Kristuksen uhriin asti rakastettuja. Jesaja sanoo 64:6. Kaikki me olimme kuin saastaiset ja niin kuin tahrattu vaate oli kaikki meidän vanhurskautemme. Ja kaikki me olemme lakastuneet kuin lehdet ja pahat tekomme heittelevät meitä niin kuin tuuli. Nyt hän puhuu realistisesti, katsoo itseensä ja puhuu presenssissä.
Ja Paavali sanoo roomalaiskirje 3:12. Kaikki ovat poikenneet pois, kaikki tyynni kelvottomaksi käynyt. Ei ole ketään, joka tekee sitä, mikä hyvää on. Ei yhtäkään. Siis tämä on meidän osamme Jeesuksen Golgatan työstä ja sovituksesta. Me olemme ajaneet hänet Jumalan, siis, tai me emme ole ajaneet häntä, mutta me olemme ikään kuin auttaneet siinä, että Jumalan, meidän syntimme ovat niin kuin ahdistaneet Jumalan, ahdistaa on väärä sana, mutta me en keksi parempaa, siis pakottaneet Jumalan niin kuin oman sydämensä rakkauden tähden tekemään tämän teon. No sitten Jeesus on ristillä. Mikä on hänen osansa? Jesaja sanoo 53:5, mutta hän on haavoitettu meidän rikkomustemme tähden, runneltu meidän pahain tekojemme tähden. Rangaistus oli hänen päällänsä, että meillä rauha olisi, ja hänen haavainsa kautta me olemme parannetut. Monissa maalauksissa, joissa kuvataan Jeesusta ristiin naulittuna, voitte katsoa siellä, kuinka hänen kasvonsa on miltei aina kuvattuna tuolla hyvin lempeäksi ja rauhallisiksi. Ikään kuin loistaa sellaista tyyneyttä siinä ristillä roikkuessaan karmeissa tuskissa. Ja tällaisen kuvan saa, että hän ikään kuin suuren urhon lailla käy sovittamaan meidän syntöjämme. Totuus taitaa kuitenkin olla tässäkin asiassa vain ihmisten kaunistelema. Että tässä Jesaja 53:5 on hebrean kielellä kaksi sanaa. Dakka, joka tarkoittaa runneltu, ja musar, joka tarkoittaa rangaistus. Rangaistus oli hänen päällänsä, ja hän on runneltu meidän pahain tekojemme. Nämä kertoo koruttomasti siitä, mitä Jeesukselle ristillä todella tehdään silloin, kun Jumala teurastaa oman uhrikaritsansa. Hebrealaisten sanojen juurista voidaan vetää monenlaisia sellaisia asioita esiin, mitä ei niin kuin muuten pysty tekemään. Seuraamalla näiden sanojen alkuperäsanoja, siis juuri sanoja, niin niistä tulee paljon erilaisia vivahteita. Ja kun me luetaan Raamattua, niin siinä on ollut pakko vaan yksi näistä selityksistä panna. Ja se on hyvin usein niin kuin aivan puutteellinen. Se kertoo vain yhden näköalan, ja sekin kun se on vielä käännetty, niin ei alkuperäistä sanaa voi koskaan kääntää täydellisesti toiselle kielelle. Ainakaan tämän tyyppisiä sanoja. Karitsa tuhotaan täydellisesti ja todellisesti. Hän menettää aivan kaiken. Hänet puhkaistaan, läpisurvotaan, murskataan ja lyödään palasiksi. Hän menettää maineensa sekä inhimillisen että jumalallisen arvonsa. Hän menettää isänsä, hän menettää iankaikkisuuden. Hänen sielunsa, henkensä ja ruumiinsa raadellaan kappaleiksi ja heitetään erilleen. Sanakirjan mukaan noin kaksi sanaa, daakka ja musar, sisältävät sen, että Jumalan karitsa musertuu, hajoaa, rusentuu, särkyy, jauhautuu, luhistuu ja pirstoutuu. Hänet raadellaan, rikotaan, ruhjotaan, runnellaan, tuhotaan, rouhitaan ja murennetaan. Siinä vähän osviittaa. Siis voimme tämän avulla jotenkin tätä kokonaisvaltaista karmeutta, mitä kaikkea hän joutuu kokemaan, niin jotakin tällaista se on. Eikä risti ole vaan Jeesuksen ulkopuolella. Risti rouhii, raastaa ja musertaa hänet myöskin sisältä. Häntä ei tuhota vaan ruumiillisesti, vaan myös sisäisesti, henkisesti ja hengellisesti. Hänen kuolemansa on alentava, täydellinen hävitys, johon ei jää minkäänlaista sijaa millekään sankaruudelle. Ja hänen eteensä avataan vain avoin helvetti. No toisen korintolaiskirjeen 5:19 Raamattu sanoo asian hyvin kauniisti. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan, ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Eli vanhurskas Jumala tyydyttää tai tyynnyttää
itse ristillä pyhän vihansa, mikä kohdistuu syntiin. Mutta hän ei rankaise sitä, joille olisi kuulunut rankasta, vaan meidän sijastamme rangaistus lasketaan hänen poikansa päälle. Ja kuitenkin Raamattu todistaa, että Jeesus, Jumalan poika, on samaa olemusta isän kanssa. Jeesus juuri vähän aikaisemminkin sanoi itse nämä sanat. Sillä isä ja minä olemme yhtä. Isä on minussa ja minä olen isässä. Ja tästä huolimatta Jumala sitten musertaa Jeesuksen meidän syntiemme tähden. Ja kun hän näin valtavan hirvittävällä tavalla lyö poikaansa, niin samalla hänen on, siis tämä lyönti kohdistuu myös hänen itseensä samalla tavalla. Niin on hyvin helppo ajatella, että jos meidän pitäisi tehdä omalle lapsellemme jotakin tällaista, niin kukaan ei pystyisi ihminenkään tekemään tätä tyynesti. Vaan jotakin kauheaa tapahtuisi meille itsellemme. Eli Jumalan on samalla antauduttava myös itse murtumaan. Synti on Jumalan edessä niin äärettömän vakava asia, että sitä ei millään muulla uhrilla on voitu sovittaa kuin ainoastaan sellaisella, mikä on täysin viaton, synnitön ja täydellinen. Ja vain Jumala itse on sellainen. Hänen itsensä täytyy siis käydä jollakin jumalallisella, käsittämättömällä tavalla osalliseksi myös rististä. Siis ei kai meillä voi olla sellaista käsitystä, että kun Jumala teurastaa Kristuksen, niin se ei millään tavalla koskisi Jumalaan itseensä. Kyllä hänellä on tuo suuri rakkaus ja hänellä on myöskin silloin suuri kärsimys. No emme me näistä asioista mitään ymmärrä, mutta me voimme vaan jollakin tavalla niin kuin ajatella pikkusen siihen suuntaan, jotta ymmärrettäisiin sovitusta ja sen syvyyttä. Toinen korintolaiskirja 5.21 sanoo, hänet, joka ei synnistä tiennyt, hän meidän tähtemme teki synniksi. Siis Jeesus tehdään synniksi. Ei siis syntiseksi, vaan itse synniksi. Juuri syntihän on se asia, mitä Jumala vihaa. Ja on hänen vihansa kohde, ja johon koko hänen pyhä hirmuinen vihansa kohdistuu. Ja siksi Jeesus piti tehdä synniksi. Ja siksi nuo kaikki karmeat asiat kohtasivat Jeesusta. Ja hän siihen antautui. Mutta silloin kun Jeesus tehdään synniksi ja Jumala taivaassa on pyhä, synnitön tietenkin. Mutta Jumala ei voi olla yhtä synnin kanssa, ja nyt kun Jeesus on tehty synniksi, niin Jumala ei voi olla samaa olemusta Jeesuksen kanssa siinä hetkessä. Siksi Jumalan on ristillä hylättävä ainoa poikansa, jolloin pojasta tulee orpo ja isätön ja hyljätty. Mutta myöskin isästä tulee siinä hetkenä lapseton. Ja mä oon itse ajatellut, että en tiedä yhtään, onko tämä oikein ajateltukaan, mutta mä oon ajatellut, että Jumalan kolmiyhteys hetkeksi särkyy. En tiedä. Ja Jumalan olemus, joka on rakkaus, murtuu. Siis inhimillisesti sanoen Jumalan sydän särkyy Jeesuksen tähden meidän hyväksemme. Mutta mitä tämä merkitsee? Jumala ei ole ajallisuuden alla niin kuin me, eikä voida ajatella, että tämä olisi joku pieni hetki Jumalan omassa elämässä, koska Jumala elää ajattomuudessa. Eli tämä siis Golgata on ollut Jumalan sydämellä jo ennen aikojen alkua. Se on ollut ennen kuin mitään syntiinlankeemusta oli ja mitään maailmassa oli. Jumala ensi alusta asti suunnitellut Golgatan, eikä Golgata tule koskaan niin poistumaan Jumalan elämästä. Ja nähdään, kun luetaan ilmestyskirjaa, ja kun siellä on aina välillä taivaskuvauksia, niin Golgata tulee Kristuksen haavoissa siellä koko ajan esiin. Joku viisas on joskus sanonut tämmöisen ajatuksen, joka on muakin hyvin paljon sykähdyttänyt.
että risti oli se ajatus, jossa Jumala lepäsi luodessaan ihmissuvun. Siis Jumala kyllä tiesi kaiken etukäteen, mitä tulee tapahtumaan, mutta hän lepäsi jo ristin varassa. No miten tämmöisellä pienellä ihmisellä on oikeutta edes yrittää ymmärtää mitään siitä hirvittävästä hinnasta, minkä Jumala on minunkin puolesta maksanut? En tiedä, mutta sen tiedän, että joka tapauksessa tämän hänen rakkautensa on merkattu. Ja sen rakkauden ikuisena merkkinä on Jumalan karitsan käsissä ja jaloissa olevat haavojen jäljet. Kun me olemme kerran taivaassa ja meillä ylistyslaulut siellä soi ja me siellä ylistämme ristiinnaulittua Kristusta. Huomatkaa, että me ylistämme siellä haavoitettua karitsaa, ristiinnaulittua Kristusta. Ei hän unohdu, ei hän jää tänne johonkin. Hän on taivaan keskus yhdessä Jumalan kanssa. Me olemme silloin parantuneet kaikesta, mutta niin kuin Raamattu sanoo, ylösnoussut taivaallinen Jeesus kantaa haavojensa arpia sielläkin, koska niissä näkyy tämä Jumalan kaiken kärsivän murretun rakkauden hinta. Ja siksi taivaassa kuuluu tämä sovituksen sanoman ylistyslaulu. Karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan voiman ja rikkauden, ja viisauden ja väkevyyden, ja kunnian ja kirkkauden ja ylistyksen. Ja kun Jesaja sanoo 49.16, että katso kätteni hipiään, olen minä sinut piirtänyt. Se on meidän nimemme siinä Kristuksen käsissä niissä haavoissa. Kaikkien meidän nimet on siellä. Ja tämä karitsan voittolaulu on myös varma merkki siitä, että olemmeko me pelastettuja. Että jos meidän sydämessämme soi tämä sävel, että tämä on se meidän uskomme sävelmä. Meidän uskomme keskeinen asia, että karitsa, joka on teurastettu, on arvollinen saamaan kaiken väkevyyden ja kunnian ja viisauden ja rikkauden ja ylistyksen. Niin onko meidän Jeesuksemme se haavoitettu karitsa, joka on ottanut pois maailman synnin, vai onko meillä toisenlainen Jeesus, jonka tehtävä olisi auttaa meitä täällä maailman asioissa? Kyllä Jeesus meitä täälläkin auttaa, mutta eihän tämä ole se meidän varsinainen Jeesus-kuvamme. Tähän viime mainittuun ei olisi ristinuhria tarvittu ollenkaan. Tässä karitsan ylistysvirressä on koko kristinuskon sisältö. Taivaassa ei muistella meidän hyviä tekojamme tai parantumisihmeitä. Niistä kukaan muista asiasta mitään. Vaan siellä muistetaan Jeesuksen verihaavoja, koska juuri ne ovat meidät pelastaneet. Ja jos taivaassa kaiken aikaa ylistetään karitsan verta ja hänen haavojaan, niin kuin ilmestyskirjasta saa tällaisen käsityksen, niin emmekö me ylistä niitä nyt jo täällä maan päällä? Ja jättäisi jonkinlaiset muut ylistysvirrat laulamaan. Ja huomaa nyt, me emme olleet Kristuksessa silloin, kun maailma sovitettiin. Vaan Raamattu sanoo, että Jumala oli hänessä. Koko sovitus on tapahtunut täysin meidän oman elämänpiirin ulkopuolella. Ja tämä on äärettömän tärkeä asia, ja tästä jo Jaakkokin puhui. Siis tämä sovitus on meidän kannalta täysin objektiivinen Jumalan teko. Me emme olleet Kristuksessa, mutta Jumala oli hänessä. Ja minua tässä mielessä kovin siunaa eräs Raamatun sana, Johannes 19.18. missä sanotaan näin yksinkertainen tosiasia. Siellä he hänet ristiinnaulitsivat ja hänen kanssaan kaksi muuta, yhden kummallekin puolelle ja Jeesuksen keskelle. Ja tämä sana, mikä minua siunaa, on tämä sana siellä. On olemassa selkeä maantieteellinen paikka, joka on vain noin 4 tunnin lentomatkan päässä meistä. Konkreettinen paikka, missä tämä on tapahtunut konkreettisesti. Tiettynä historian hetkenä on Jeesus riippunut tämän maailman puusta veistetyllä ristillä. Ja hän on oikeasti konkreettisesti vuodattanut verensä. Hänen sielunsa on oikeasti rikki revitty. Hän on kärsinyt oikeasti ruumiilliset, henkiset ja hengelliset tuskat. Hän on kärsinyt ihmisenä ihmisille kuuluvan rangaistuksen keskellä tätä meidän nykyistä maailmaa.
Se tuo ikään kuin tämän meidän jalkojemme alle tämän tosiasian. Kolkata on hirveän lähellä. Ja meidän tulee siis ymmärtää, että tämä sovituksen paikka ei ole meidän sydämissä, eikä meidän omassa elämässä tai meidän omassa elämänpiirissä, vaan se on siellä, missä Jumala astui alas käymään tätä merkillistä tuomioistuinta maailman kanssa. Sovitus ei myöskään siksi tapahdu meidän parannuksen teossa, ei meidän mielenmuutoksessa eikä meidän uskoon tulossa, vaan se on kerta kaikkiaan meistä täysin riippumaton. Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä, että Kristus, kun me vielä olimme syntisiä, kuoli meidän edestämme. Kun Jesaja aikoinaan katseli ihmeellistä näkyä syntien sovituksesta, niin hänkin joutui hyvin ristiriitaiseen tilanteeseen ja epäilyksiin. Jakeessa 53.1 hän huudahtaa ihmetyksen vallassa, sitten muistatte mitä kaikkea Jesaja siellä kirjoittaa Jeesuksesta. Kuka uskoo meidän saarnamme ja kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Ja tässä nyt ollaan hyvinkin ajankohtaisessa asiassa. Juutalaiset ei ole vieläkään päässeet tästä ristin pahennuksesta irti. Ristiinnaulittuna Kristus ei heille kelpaa. Eikä Jeesus ristiinnaulittuna kelpaa enää täällä Suomessakaan suinkaan kaikille uskoville. Kiire on ristiinnaulitun Kristuksen luota johonkin toisenlaiseen toimintaan tai toisenlaiseen uskoon, toisenlaiseen mielenkiinnon kohteeseen. Jesajakin varmaan ihmettelee tätä myös oman julistuksensa vuoksi, koska hänkin on profeetta, joka julistaa Jumalasta. Ja hän sanoo, kuka uskoo sanomaa tällaisesta kuolevasta karitsasta? Kuka hullu voi uskoa tällaiseen Messiasta? Tällaiseen Jumalan voimaan, joka alentuu kaiken inhimillisenkin alapuolelle, joka kärsii halpamaisen kirotun ristin kuoleman rikollisten joukossa, joka piinattuna käy ristille, alistuu siihen kuin karitsa, joka teuraaksi viedään, ei hänkään suutansa avaa. Siis tämmöinenkö on se Messias ja kuningas, joka nyt pitäisi sitten kaikkien maailman kansojen tajuta ja ottaa vastaan. Tällainen kirotun ristin saarnako saa ihmiset uskoon. Saarna heikosta vapahtajasta, ihmisen pojasta. Ketä tällainen Jeesus kiinnostaa? Eikö meillä ole mitään parempaa sanomaa? No tänä aikanakin nähdään, että on parempia sanomia kehitetty, paljon. Jos on vaan se vika, että ne jättävät ristin koskematta. Saman tien Jesaja saa myös vastauksen näihin kysymyksiin 53 luvun toinen ja kolmas jae. Me näimme hänet, mutta ei ollut hänellä muotoa, joihin me olisimme mielistyneet. Hän oli ylenkatsottu, ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittävät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Siis näinhän on juuri käynyt, niin kuin Jeesuksen aikana, niin samoin nytkin. Herran käsivarsi, eli Herran voima, on ilmoitettu monille, mutta useimpia se ei ole kiinnostanut sentinkään vertaa. Samoin kuin Jeesus persoonana, Jeesus uhri karitsana, oli 30 hopearahan arvoinen. Ei yhtään sen enempää. Ja samasta epäuskosta sikiävä sama sävel kuuluu niin selvänä tässä ajassakin. Miksi sitä rististä tarvitsee aina puhua? Eikö sitä nyt voi jo jättää syrjään? Että kyllähän se siellä oli, kun uskoon tultiin, niin ristihän oli siellä jo. Tarjotkaa ihmisille ylösnoussutta ihme Jeesusta, joka näyttää valtansa ja kunniansa ja mahtinsa, niin jo ihmiset kiinnostuu ja tulee uskoon. Tässä pitää paikkansa se, että kyllä kiinnostuu todellakin. Ja tulee uskoonkin, mutta mihin uskoon? Se on toinen asia. Sen toisen evankeliumin uskoon. No mitä me tähän sanomme? Jos Jeesus olisi noudattanut tätä ohjetta, että mitä nämä sanoivat siinä ristin juurella, kun pilkkasivat Jeesusta, että astu nyt alas ristiltä, niin me uskomme sinuun. Eli tämä saatanan viimeinen kiusaus, jos Jeesus olisi tehnyt niin kuin fariseukset häntä pilkkas, ja kirjanoppineet ja ylipapit ja kansa olisi tulleet ja ottaneet ja tehneet Jeesuksesta kuninkaan, vieneet hänet linnoihin ja alkaneet odottaa sitä, millä tavalla Jeesus nyt pistää heille valtakunnan pystyyn, maallisen valtakunnan. Mutta mitä hyötyä tästä olisi ollut?
tällaisesta uskosta, että Jeesus olisi näyttänyt tämän uskon, koska synnit olisi jäänyt iäksi sovittamatta. Tästä mekin voidaan nähdä, että uskoa on monenlaista. Oikea usko syntyy katsomalla Jeesuksen uhria Golgatalla, ristin salaisuuden mittaamattomaan syvyyteen, jossa Jumalan armon lähde on kätkettynä hänen poikansa veressä. Se on se yksinkertainen tosiasia. Paavali, kristikunnan opettaja, ei omasta puolestaan tahtonut tuntea muuta kuin Jeesuksen, Kristuksen ja hänetkin ristiin naulittuna. Sillä sana rististä on hullutus niille, jotka kadotukseen joutuvat, mutta meille, jotka pelastumme, se on Jumalan voima. Tämä totuus, joka hukkuu, kovin nykyajan meluisan kristillisyyden pyörteisiin. Jo Jesaja silloin aikanaansa joko tiedostetusti tai tietämättään on pannut sen kirjoitukseensa, kun hän sanoi 52.14. Niin kuin monet kauhistuvat häntä, sillä niin runneltu ei enää ihmisen kaltainen oli hänen muotonsa, hänen hahmonsa ei ollut ihmislasten hahmo. Sanalla runneltu, hebreaksi mishat, on kaksi mahdollista juuri sanaa. Toinen on shat, joka tarkoittaa tuhoamista, ja toinen on mashat, tarkoittaa voidetta. Ja siitä tulee partisiippimuodossa mashaja, voideltu. No mä en tiedä, miten Jesaja valitsi sanansa, mutta mun oma käsitykseni on se, että nämä molemmat sanat, sekä tämä runneltu että voideltu, niin juurtuvat samaan sanajuureen ja ilmoittaa meille sen tosiasian, joka tämänkin ajan olisi ehdottomasti käsitettävä, että voitelu ja kärsimys kuuluu erottamattomasti yhteen. Pyhä voiteluöljy vanhassa testamentissa, sehän tehtiin sillä lailla, että öljypuun öljyyn sekoitettiin kanelia, kalmoruokoa, mirhaa ja kassiaa. Ja näistä kalmoruoko ja mirha on semmoisia aineksia, jotka kalmoruoko on oksennusaine ja mirha kuvaa muuten kärsimystä. Kassia ja kaneli on vähän semmoisia ilon aineksia sitten puolestaan. Eli Herran palvelijan juuret imevät sekä hengen maasta että kärsimyksen maasta. Ja juuri siksi jokainen todellinen Jeesuksen seuraaja on Herran kärsivä palvelija. Jollakin tavalla. Olisikin hyvä tiedostaa se, että meidän aikamme on tässäkin suhteessa ensimmäinen sukupolvi, joka on irrottanut Jeesuksen seuraamisen ja kärsimyksen toisistaan. Risti on siis Jumalan kaikista työkaluista kaikkein ihmeellisin. Risti on suuri salaisuus, jonka oppivat vain ne, jotka sitä ristin tietä kulkevat. Ei sitä opita millään muulla tavalla kuin lähtemällä aina uudestaan Jeesuksen seurassa elämässä eteenpäin vain häneen turvataan. Tähän liittyvät Jeesuksen sanat Luukas 9.23. Jos joku tahtoo minun perässäni kulkea, hän kiettäköön itsensä ja ottakoon joka päivä ristinsä ja seuratkoon minun. Risti on Jeesuksen seuraajien tie Jumalan luo. Jumalan kirkkaus ilmestyy aina aitona ja oikeana, siis aina vain ristin läpi tai ristin kautta. Haluaisinkin sanoa, että suhtautumisemme ristin salaisuuteen on tänä päivänä uskovan kansan tärkein haaste. Sitten vielä ihan lopuksi. Myös meidän elämämme Jumala on kätkenyt iankaikkisen elämän siemenen, juuri niin kuin sananlaskuissa sanotaan 3.11. Myös iankaikkisuuden hän on pannut heidän sydämeensä. Mutta ellei tämä vehnäjyvän siemen ensin kuole, niin se jää ikuisesti eloon nousematta. Ja tämäkin kuolema tapahtuu periaatteessa niin kuin hengellisessä mielessä koko ajan Jeesuksen ristillä. Sieltä nousee ylösnousemuksen aamu, toivottavasti joka aamu konkreettisesti uudestaan myös meidän elämässä. Ristin miehet ja ristin naiset puetaan uudella voimalla. Voimalla korkeudesta, mutta se ei ole semmoista voimaa, että se jotenkin näkyy voimalla, se näkyy heikkoudessa. Ihmeellistä. Näin me saamme kantaa kuoleman osallisuutta, mutta myös uutta elämää ja ylösnousemuksen voimaa omassa raadollisessa elämässämme.
Jeesus yksin on sankari, vain hän eikä kukaan muu. Mutta sankarinakaan hän ei halua näyttää maailmalle kultaista jalokivikruunua päässään, vaan Jumalan karitsan haavoja käsissään ja jaloissaan. Juuri niiden näkeminen pitää meidät pienenä ja hänet suurena. Jumalan voima ilmestyy yhä vain heikkoudessa, ja juuri risti riisuu meidät täydelliseen heikkouteen, mihin Jumalakin voi ilmestyä. Siksi rakastan ristiä. Se on elämäni keskipiste ja ihmeellisin voima. Aamen. Ristin tie.